pitääpä se... Tää pitää vissiin vakaan. Niin, niin sun pitää pitää se vakaan. Ei varmaan tolleen ketkutel. Wow, May, watch it! Niinku ei liikuta mihinkään, niin niinku en oo liikuttanut nyt, niin turvallis. Vittu, tää lentää joka kerran. What the heck? Come on! Voiko sitä edes saada hitoamaan, sit se ei tarvitse uudelleen minne? Ei. I think I'll call this train the Mayflower now. No, what's going on? Bullseye. Mitäs tuolla se ilmapallo räjäyttää tuolla itsellään? Kokeillaanko tätä? Hey look! That looks like some kind of video game! You wanna try it out? Sticky! Hold on! Mistä se bylsii tästä lintu? Hey May! No oh, missä way! Täällä lintupeli illo. Well done, birdie! Please! Bring it home! Yeah! I'm sorry to get this music! I got this! Oh, we got this bird! Ei, mennyt monta kertaa väärin. Almost there, birdie! Ei oo kyllä muusikon, mutta... Ei. 47 nolla. Ei sitä vielä jostain jotain, että olisi vessuisko. Täällä on muut näppäin nyt. Eikö se ole vain joo? Joo, joo, ei se pelle. Niin paitsi, että tälleen saa kerättyä furijutuja, kun painaa eetä. Okay. Voisi kerätä kurinta. Okay. That's pretty cool, Cody. Kerähän sä ikinä tätä. No. Jos tämän käyttää eestä täällä jossain. Oh, you can't stop me, Gate. Nice one. Oh, mä en pääse. Mä oon tuonut täällä tämmöisiä suhteen. You're welcome. You're welcome. Now watch me. Ha, easy. Ah, sama tässä. Thanks for the lava, May. Ah, freeze attack. Niin heti kun tuo lava nousee. Niin... Oho. Oho, se tuli väärä. Voi toki toimia, jos sä käännät vähän sun hiirtä. No, niin. Glad I actually have useful powers. Oho, tuolla on vittu. Joo, okei. Okay. Tähtää, kun pää voi. Voi perse, tekee kamaa. Laita vähäksi aikaa sinne, mä dässään tonne. Aivan, mä tuun tästä. Näin. Sä menet sinne.
vähän niinku Sub-Zero ja sä oot Skorpioni. Jep. Siis tää on yllättävän siistiä. Niin jo. Eikö sä troll? Tästä sun ei tuosta. No joo. Tää on niinku vittu villakesta se. Tää on. That wants to crush us! Run! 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 Why did you buy that creepy toy, Marone? I didn't! Help! Oh! Vittu, mä eikä jo tänne mangani. Mee läpi. Thank you.